Resursseja tuotekehitykseen. Koulutus- ja kehittämiskeskus Palmeenia järjestää lähes vuoden kestävän elintarviketuotannon tuotekehitysasiantuntijakoulutuksen. Tämä on jo 5. kerta, kun uusi innokas joukko aloittaa. Koulutus alkaa maaliskuussa 2011. Nämä uudet asiantuntijat voivat olla ratkomassa yrityksesi tuotekehityshaasteita jo tämän vuoden toukokuussa. Tarjolla on resursseja uusien tuotteiden ja prosessien suunnitteluun, riskien arviointiin, laadun kehittämiseen tai vaikkapa hiilijalanjäljen laskemiseen. Kansainvälisiä tuulahduksia messuilta. Viime vuonna opiskelijat osallistuivat Shanghain maailmannäyttelyyn. Tänä vuonna he voivat olla esittelemässä sinun yrityksesi tuotteita Anugassa. Opiskelijaksi aikova hae 14. helmikuuta mennessä. Pääsyvaatimuksena elintarvikealan tutkinto yliopistosta tai ammattikorkeakoulusta. Haku työvoimatoimiston kautta. Yrittäjä, ota yhteyttä. Varaa oma ammattilaisesi heti. Tarkemmat yksityiskohdat verkkosivuiltamme www.helsinki.fi/Palmeenia.